No morjesta teille kaikille, Glyfi täällä taas. Tervetuloa jälleen kerran Trollface Questin pariin. Nimittäin tällä kertaa Trollface Quest 3:n pariin. Te olette tykänneet ihan järkyttävästi näistä Trollquestista, joten mä mietin, että tehdään lisää, miksikäs ei. Heti tähän alkuun mä haluan sen sanoa, että jotkut on miettinyt taas sanonut, että mä ajattelin, että mä oon pelannut näitä pelejä aikaisemmin. Ja mä sanon tässä nyt heti videon alkuun, että ei, mä en ole pelannut näitä videoita aikaisemmin. Mä tosiaan olen leikkaillut noita kohtia pois, missä mä saatan joutua liian kauan aikaa miettimään. Niin se saattaa vaikuttaa, että mä tietäisin jo vastauksen niihin joihin tiettyihin puzzleihin aikaisemmin. Mutta en mä oikeasti tiedä, koska mä vaan leikkaan ne kohdat pois. Mutta ei nyt puhuta sen kummempia, vaan lähdetään aloittelemaan. Joten, tässä on niinku kaksi startia, siinä start ja start game. Okei, no ihan sama, aloitetaan, start game, Tröllä lisää, hieno sukkatrolli. Oi ei, joku vei trolla Liisan. Nyt minun pitää saada se kiinni, koska olen trolli. Okei, lähdetään liikkeelle. Frum. Okei, frum. Tuossa on tuo landmine. Tuossa on miina. Älä hei. Älä ajan miinan päälle. Ota se miina pois. Ota se miina pois! Pitää mun vetää se. Hetkinen, mä voin painaa sitä. Oho. Okei, liikutaan kerran. Yksi kerran. Noni, hei. Noni. Häh? Miksi? Miten mä äsken väistin tuon? Stop. Noin, nyt voin mä vetää tämän miinan pois! Mitä mä voin tehdä tälle miinan? Missä mä painan sitä nappia? Pum. Ei oo. Häh? Se liikkuu! Okei, mun piti vetää se alaspäin. Okei, mä miten mä voin vetää sitä ylös? Tää peli trollaa mua, hihi. Ja nyt, okei. Level complete, next, click me. Okei, mä painon tätä. Mä en päästä irti siitä. Okei, mä päästin irti. I clicked you. Mitäs mä pian pohjassa sitä tarpeeksi kauan? Tapahtuuko sitten mitään niinku next level? Please? Next level? Mitä mulla on hiiri tosiaan pohjassa? Mä painoin sua. Mitä mä nyt teen? Hei. Nyt tää on taas näitä hienoja trollahtavia pusleja. Voin mä jotakin muuta sen painaa. Nopia vaan. Ei onnistu. Level fade. Okei. Hei. Trolli. Kuka oletkaan? Voisiko antaa vinkin? Mitä mä teen? Mä hakkaan tätä mun hiirinappi. Ei onnistu, mä alkoin panon mainmenua. Click me. Mä panon jotakin toista nappia. Ei. Ei. Oi, että. Tää on tossa niitä kohtia, missä mä joudun leikkaamaan pätkän, sillä pienen pohdinnan jälkeen mä huomasin sen, että tää click me tarkoittaa sitä, että tässä on menu. Ja näettekö siinä on ME. Niin piti sitä menua painaa tästä me-nappia. Siis tässäkin meni aivan turhan kauan. Tää on todellakin trollipeli, mutta se opetella ajattelemaan laatikon ulkopuolelta. Okei, siinä omena. Mitä? Miksi mä pääsin leveliin läpi? Eikö tää kuulu tämä, että omena jotakin naamaa? Mä painan sun naama. Sä haluu purasta omenaa, niin purasta palana siitä. No niin, heitä. Ja tää on taas näitä leveliä, mitkä on ihan käsittämättömän helppoja. Niinkö, haluu purasta omenaa, no paina ukon naamaa, niin se syö. Ihan perus, okei. Ainakaan Troll Quest 2 muistakin ei saanut päästä tätä juttua irti, joten mä en päästä hiirinapista irti. Oho, tää menee väärän suuntaan, hei, elä trolla mua, don't trolla. Okei, mä en pian hiiri. Mä menen rauhassa, ihan helposti menee, ei oo mitään angla, noin, sä metsiin, hyvä. Just näin, nyt sä menet hiljaa, rauhassa, mä yritän olla varovainen, menet sinne maalin luokse. Näin. Uhuhu, se oli helppo. Noniin, tää silta ei kestä sua, ei varmasti kestä sua tankki. Koska tää on trollipeli, tää silta ei, noniin, mä tiesin sen. Koska tää on trollipeli, tää silta ei varmasti kestä. Pitääkö mun pitää sillasta kiinni, ettei roma, katsotaan. Noniin, ei. Mitä mä voin tehdä, voisitko pysähtyä, pysähdy! Niin, no, kaipa se noinkin käy. Mä ajattelin, että mä olisin pitää, niin joko se pitää siltaa kiinni tai pysäyttää tää tankin, mutta kaipa se noinkin käy, tukku lähtee kävelemään, Hörpö! Jaa, sä oot sitten. Miksi sä tuhlat ha. Miten sä. Sä oot tää tyyppi seiso täällä niinkö merenpoisille. Mulla taisi jää pizzauuni. Sitten mä painan sitä pari kertaa tökkää sitä hiirelle, niin se yhtäkkiä tukehtuu. Okei, mitä mä voisin painaa täällä. Jos mä lasken merenpintaa, ei onnistu. Ainakaan tästä painamalla vetämällä. Mitä mä voin painaa sitä? Jos mä kerran painan sitä, joo. Ei ole tarpeeksi, tulee joku juttu tuolla takana, ei. Kerran paino, ei toinen. Kato, mä tiesin, että se jotenkin pitää sitä meren pitää laskea. Mä alan oppimaan tämän pelin tavalla. Okei, Ai. Mitä? Okei.
Toi mä huomasin ihan vahingossa, mä aletaan räpyttelee sitä ukkoa, niin se varmaan tekee se tuo varmaan räjähtää tuo ampujamies, en mä tiedä. Sitten yhtäkkiä se vaan niinku liikkuukin, mä pidän hirnappia pohjassa. Mähän pelaan tätä peliä ilman vahingossa. Mä en edes tajua, mitä mä teen. Okei, siinä omena. Nyt tää varmaan kuolee. Jep, jos mä siirrän sut pois. Ei onnistu. Tai mä syön tämän puun, halan puuta. Ei onnistu. Mitä mä voisin tehdä? Ota se pois, ota pois! Zeta. Ei, Zeta ei toimi. Mitä mä sen teen? Hei, tossa pystyy painamaan. Eli tämä peli mielestä on parempi, että tämä omena muuttuu 5 kertaa isommaksi ja tappaa, mutta niin lähinnä tämäkin peli mennä siihen, että mun pitää vaan niin etsiä hiirennä, kuten ehkä huomaatte, niin tämä hiirihän muuttuu, niin kun mä oon sen napin päällä, niin pitää vaan etsimällä etsiä, kun hieno nappi, ja sitten mä huomaan, että siitä päästään eteenpäin. Okei, siis nämä jotkut levelit on aivan käsittämättömän, stop! Aivan käsittämättömän helppoja. Kuten tämä? Kuten tämä! Mä painoin 5 kertaa tuota ukkoa, se kääntyi. Mä en ymmärrä. Kalla troll. Halo? Okei. Okay. Trollo, tää niin nyt tässä tulee mielenkiintoista, näette nää kirjaa, mitä vanhassa puhelimissa oli, että piti ennen näppäillä niinku tik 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 tik, et saa yhden kirjan, niin uskon tuon sitä, eli olisiko se troll? Ei ollut troll. Mitä ihmettä, mitä tää haluaa? Entäs se on väärinpäin? 1-1-2-2-3-3-3. Ei. Entäpä T R O L. Ja sitten siinä on trollissa on 2 L, niin on se toisen kerran. Ei. Pitääkö tänne laittaa ensinnäkin kolikko sieltä, että tämä toimii tämä kone? Mitä sä pitää tehdä? Hei! Miten mä saan tämän toimimaan? Call troll. Mä en nyt oikein ymmärtää, vaan mennäänkö se L O R ja sitten T. Väärinpäin troll. Ei. What is this? Voin mä painaa jotakin nappia sitten. Call troll. Entä jos mä en pistä sitä 2 L, niin onko se? Nyt mä taas muuten painan liikaa näitä nappeja. Eli T, R, O, L. What is this? T, R, O, R. What is this? Mitä tää pitäis tehdä? Hei, soita nyt sille, hallo, mä hakkaan nyt kaikkia nappeja. Hallo, kulukko, kaltrol, kala, kulukko, hallo. Okei, nyt näemme kohta. Vai niin, noin, tää ei oo sen verran tyhmästä tää peli, että pitää vaan niinku kerran painaa näitä nappeja ja sitten soittaa. Huomaatteko? Löysin tämänkin vasta juuri nyt, eli siis oikeesti kyllä puhelimessa, niin sulla on Nokia vanha puhelin. Siinä piti niinku painaa, että sä haluat vaikka tyyli R, sun piti 3 kertaa painaa sitä samaa nappia. En tiedä kuinka moni tässä vielä muistaa, että tietää ne puhelimet, niin et sä saat yhden kirjan, niin tässä piti vaan kerran painaa niitä nappeja, tää oli tehty sille tyhmästi. Tää peli! Tossakin meni ihan turha aika, okei. Pienempi. Miksi kukaan laittaisi ulostetta tollasen sisälle? Juu, sick man. Näin, ja sitten mennään näin kiinni. Hallo. Mitä mä voin painaa? Voin mä painaa jotakin? Mitä mä voin tehdä, hei? Jotakin mun pitää pysty tekemään. Näin, nyt tässä on se viimeinen. Pysy mulla ottaan kiinni näitä. Tää menee tuon sisällä ja nää menee kiinni tai jotakin. Ei, en voi tehdä tähän tulisi sitä ulos, että pystyn mä jotenkin tekemään silleen, että siitä ei tule sitä ulos. Jotenkin taikomaan sinne sellaisen pienemmän nukeen. Pakkohan mun toi jotenkin pystyä, katsotaan. Hiiri skannaa alueet ja katsoo, voinko mä painaa mitään täällä. Mutta ei ainakaan vielä voi, joten painan tuosta. Hei. Tässä on joku idea, hei tossa kun... Hetkinen, siinä on joku pikkunen nappi, mutta mä en voi painaa sitä. Tämä meni sen kohdalle. Hei, tippua takas sieltä, hei. Nyt mä en ymmärrä. Tää peli on trollautu, että joku idea tässä on pakko olla. Hei, tää piste häiritsee mun. Mitä mä voin tehdä? Voin mä hinkata sen pois jollakin napilla, jollakin rätillä. En minä tiedä. Hei, mitä sinä ihmettelet siinä? Moi. Noniin, menisikö kiinni? Moi. Sitten ei. Jälleen kerran pitkän pohdinnan ja etsiskelyn tuloksena keksin, että tässähän tämähän pääsee läpi niin, että kuten ehkä huomaatte, niin tää piste alkoi häiritsemään, kun tää peli on sellainen, että tässä on paljon tällaisia ihme pikku kohteita, mitä sun pitää vaan saada painaa. Sun pitää tietää, että niinku löytää se kohta ihan randomilla esimerkiksi. Niin kuten ehkä huomaatte, niin mä aloin miettiä, että mikä on tämä, tässä näkyyhän hiiri, näkyy, että mikä tämä on, sitä ei voi painaa, okei. Hoho, eli sitä ei voi painaa, se ei ole mikään. Sitten kun vähän aikaa...
vähän aikaa tätä pelailee, niin huomaatte yhden hienon jutun. Jos ottaa yhden tällaisen, sitten ottaa toisen, ja sitten painaa, ei voi. Ja tässäkään ei voi, mutta jos otat yhden ja sitten painat, niin siellä tulee trolli, jolla on hienot hiukset. Mun mielestä tää on aika kehnoa pelisuunnittelua tehdä näin, mutta toisaalta tää peli nimi on Troll Quest, joten mitä voisit odottaa peliltä? Tää todellakin on trollava. Okei, siinä on vissiin myrkkyä, siinä on jotakin kasvattavaa juttua. Kokeillaan se. Jep, myrkkyä. No okei, kasvattavaa juttua. Kasvattavaa juttua. Kasvattavaa juttua! Myrkkyä? No entäpä sitten kasvattavaa juttua? Kasvattavaa juttua ja myrkkyä! Laita myrkkyä, niin saat rollin. Heitetään pois tuo hyi, tuo kannu hyi. Tää on taas niitä. Kuten huomaatte, tämä leveleiden taso vaihtelee hyvin paljon, kuten mä oon varmaan monta kertaa hakenut. Okei, moi, voin mennä sun sisälle. Ammu sua, hakka se. Ja se on todellakin trollipuu, Entäs mä hakkaan sun... Toivottavasti tää peli vie multa mielenterveyden kohta, kun tätä pelataan. Ihan random. Mikä sinä luulet olla? Sä oot joku trolliputki. Voin mä painaa sua? Mene kiinni! No. Okei, okay, toi. Mitäs mä vähän laitan sinne? Hei, tänne sieltä! Tänne sieltä! Okei, okay, avataan tämä. Jep. Miten pitäis saa tätä tuonne niinku kaajettua, mutta miten se onnistuu? Mä painan jotenkin nappia täällä. Silmää. Okei. Okay. Jep, entä mitä muita? Täällä on naamiskoja, mitä mä voin painaa. Voin mä tuota kääntää, vääntää, en voi, entä tuota. No niin, pyöri. Vrum, formula, niin. Mä oon tuomassa, että näin ei oo pyöreitä. Miten näin pitäis toimia, jos näin ei oo pyöreitä? Tai no, varmaan ne toimii, jos on suunniteltu sillä, mutta miksi kukaan suunnittelisi tahallaan huonosti mitään tämmöistä? No tuota paina sitten tuota. Ei, takaa sieltä! Mene! Entä sitten, jos mä nyt painan tuota? Ei. Mitä kaikkea mä voin painaa? Tää on taas näitä mun pitää joku sellainen, tässä on niinku miljoonaa erilaisista pikkuttua, mutta pitää löytää se oikea kohta, mitä mä voin painaa. Mutta mikä se on? Mikä se on? Peli! Voisitko kertoa minulle, hyvä peli, mitä mun pitää painaa? Mä otan tän putken pois, sekään ei onnistu. Panna täältä tai täältä yllä, facecamin kohdalta. Sekään ei onnistu. Hei, eikö onnistuko? Ei onnistu. Jos mä... Ei. Jos mä laitan tän kiinni, onnistu. En. Jos mä pidän tämän kiinni, mitä sitten tapahtuu? En avaa tuota ja panna nyt tätä nappia. Sekään ei onnistu. Entäpä jos mä nyt kaista. Ei, sekään ei onnistu. Mitä mun pitää tehdä, trollaava peli? Mene kiinni! Mä jotenkin tiedän, että mä avaan tuon, niin tää heti jotenkin feilaa. Tai jotenkin tässä en tiedä. Mä veikkaan, niin katsotaan. Tätä voi... Entäs mä hakkaan tätä samalla pyöritän tuota? Ei, sekään ei onnistu. Mä oon miljoona kertaa hakaan No en ehkä ihan niin paljon, mutta kuitenkin aika monta kertaa. Voisitko toimia? Tää pää ei ole edes kiinni tässä mutterista, mikä ihme... juttu onkaan, tää päälle ei juu ilmassa. Mitä on tämä? Jos mä avaan tän. En. Se musta ei paina. Mä en tiedä enää, mitä mun pitää tehdä. No, mäpä leikkaan tämäkin, niin kohta näemme, kun mä tiedän. Tää on taas niitä leveleitä, missä mulla oikeasti meni todella kauan, että ennen kuin mä tajusin, mitä mun pitää tehdä. Mä joudun jopa turvautumaan Valktruhiin, eli siis tähän vinkkivideoon. Ja mä sain selville, että miten sä pääst eteenpäin tässä. No sä pidät nappia pohjassa, tietenkin. Kukaan tätä olisi voinut kuvitella. No en ainakaan minä selvästikään. Vihdoinkin me päästiin eteenpäin. Mulla meni tässä oikeasti. Tässä meni ehkä eniten aikaa näistä kaikista. Turhan kauan aikaa. Okei. Tuossa maali, mä vetän sitä lähe. Tää peli on välillä niinku ihan samalla tavalla ajattelee kuin meikäläinen, ja välillä se ei ajattele samalla tavalla kuin meikäläinen, kuten vaikka tuo trollikoneisto homma. Moi. Mitäs mä nyt pian nappia pois? Ei onnistu. Hei, jos pystyt... Tyhmä. Okei. Okei, mitä muutama voin painaa täältä, jotakin mun pitää saada pois vielä täällä, et jos mitä järkeä siinä, vain dump. Hei, joku täällä, hei, mikä täällä lähtee irti? Nyt hiiri, näytä minulle, mikä täällä lähtee irti, hei, tuosta lähtee. I'm dumb. Olen tyhmä. Tuossa onko se mun ääni, ne pitäisi lisää tähän peliin, koska ne varmaan sopisi aika hyvin tähän peliin. Jos mä tiputan tämän ukon päälle, niin pääsenkö mä levelin läpi? En päässyt levelin läpi, okei. Mitä sitten? Täällä on joku rapu.
Kuunnelkaa näitä ääniä, tää on niinku, just niinku meikäläinen olis tyylin tehny. Tollanen ääni kuuluu meikäläisen päässään nyt, kun yritän pelata tätä peliä läpi, mutta ei siinä. Jos mä panon tuo, nostan tämän. Jos mä nostan tämän, samalla kun tuo tippuu, niin mä nostan ton trolli ylös. Okei. Tossakaan ei ollut taas mitään järkeä, mutta kai se käy jyysikään niinkin. Okei, siinä on TV. Okei. Mä nyt panan hitaasti, kun mä tiedän, että ihan varmasti käy niin siinä trollifäisessä yksessä, kun sä painaa tätä niin tarpeeksi nopeaa. Niin se nappi, mitä pitää viimeisenä painaa, varmaan hyppää tästä. Kato, nyt nähdään. What? Anteeksi, mitä? Mitä? Tässä ei ole mitään järkeä tässä pelissä. Ei. Minä näen helposti 5 eroavaisuutta. No, sun nokkaa 1. Ei näköjään olekaan. Ota se sormet pois, niin me nähdään ne. Okei. Silmä on 1. Sitten on hampaat puuttu. Siinä on joku kännipullo kädessä. Sitten siinä on sarvi päässä. Ja viimeinen on. Miten sä tuntuu, että tää viimeinen joku trolli, koska mä en ainakaan näin nopea katsottuna näe sitä viimeistä. Laitapa hiiri, hetkinen. Nyt tuli täys lokki, hiiri saa näyttää mulle, mikä täällä nyt on se eroavaisuus, kun mä en oikein löydä itse sitä, katsotaanpa. Tää hiiri täällä näin, jossakin täällä on pakko olla eroavaisuus. Se on varmaan taas, tää on varmasti joku trolli, koska tää peli perustuu trollaamiselle. Joten tää trolli voi sitko paljastautua, mikä sinä olet. Jos mä petin tästä se eroavaisuuden, koska on sellainen. Hetkinen, miksi meidän pitää tietää, että onko tämä feikki, kun tämähän on selvä feikki? Miksi me edes pohditaan, kumpi näistä aito? Tää näyttää ihan aitolle, mutta täällä on pullo käsi, joten se on pakko olla aito. Koska logiikkamme sanoo niin. Mä tein veikkaa, se voi olla täällä taustassa joku tällainen eroavaisuus. Katotaas, mä en ainakaan tässä katsottuna, en nyt nopea katsottuna löydä hiirellä mitään eroavaisuutta, mutta katotaan. Ehkä se on itse tämä taulun tämä materiaali, joku sellainen, mitä me emme voi tässä edes tajuta nähdä. Tai sitten tää numerojuttu on siinä päällä, ja se saattaa estää. Ken tietää. Täällä ei muuten näistä menunappia, huomasin nyt sen. Tovisin tämä on se menunappi, olisiko? En tiedä, saattaa olla. Katsotaan. Okei, katsotaan mulle tarkkaan. Mikä tässä voisi erota näin nopsissa katsottuna? Se on pakko olla joku pikkunen detaili sitten, koska tää peli. Ihan varmasti joku pikku detaili, ihan varmasti on, jos tässä on viidettä eroavaisuutta. Katsotaas. Kai sä nyt jossakin täällä pyörit eroavaisuus. Hei, älä laita mua, älä tee tätä mulle, älä laita mua miettimään näin kauan. Voisiko se olla tyyli jossakin tässä niin tosiaan tässä taulun karmissa se eroavaisuus? Tosikin niinku tässä täällä tyyliin. Katsotaan, kun tässäkin näitä ihan pikku diiteilejä. Koska tää peli on trolli, niin se on pakko olla jossakin täällä. Niinku tyyliin. Tässä. Ei. Hei, come on. Why you do this to me? Mitä mä oon sulle peli tehnyt, sun pitää laittaa mut kärsimään näin, kun mä pelaan tätä kauhiaa peliä. Oi, että antakaa, koska glyffi näyttää, missä täällä on viides eroavaisuus. Hiireni paljasti, nimittäin tässä. Siis nytkö nopea katto, niin hiirisi tosiaan, tässä on ihan pikku alo, missä tää hiiri muuttuu tällaiseksi. Mutta kun mä katson näitä kahta, niin mä en näe mitään eroavaisuutta tällä hetkellä tuossa, mutta siinä se näkyy. Sanotaan näin. No ei. Tää on turhauttava peli, pakko myöntää, mutta varmaan ihan jännä teille katsoa nyt, kun mä tässä yritin hikisesti pelata tätä läpi ja näköjään pääsinkin tän. Isossa muuhan pitäisi hurrata sille, yes, mä pääsin tän pelin vihdoinkin läpi, yeah. Mutta hei tosiaan, tää peli näköjään olisi tosiaan tässä tällä kertaa, game complete. Hetkinen, final comics please. Katsotaan tämän ensin. Venus de Trollo, se vei toisen niistä taulusta, hienoa. Mutta, tai patsa, pikemminkin se vei patsan. Mutta tosiaan, hei, meillä joutuu tämän videon lopettelemaan taas tähän tällä kertaa. Toivottavasti pidit tästä videosta. Jos piditte, niin muistakaa, että sitä kuuluisaa tykkäystä. Näitähän ilmeisesti löytyy vielä
mukavasti lisääkin, niin näitä voi tulevaisuudessa tulla sitten lisää. Te olet siis tosiaan aikaisemminkin tykännyt näistä, ja mun mielestä näitä on ihan jännä pelata, vaikka nämä vähän välillä turhauttaakin, joten tosiaan, jos pidit videossa, musta tykätä tästä. Jos teillä on mitään kommentoitavaa sinne videon kommenttiloutaan, niin jättäkää ihmeessä sitäkin sinne sitä kommenttia, ja ennen kaikkea saatte tosiaan nähdä lisää näitä videoita, ja ette vielä tehneet, niin musiikitetaan meikäläisen kanavaa. Mutta joo hei, pidet poita, se on Glyffi, moro!